S-maalivahti Juuso Riksman, Sillä erittäin hyvä isku tällä hetkellä päällä. Minkälaisia mietteitä Sien nykykunnosta? No joo, ihan hyvä. Hyvä pöhinä on päällä ja yritetään pitää siitä kiinni, että ollaan hyvin taisteltu ja puolustettu todella hyvin. Että sitä kautta ollaan oltu voiton syrjässäkin melkein joka pelissä. Entä henkilökohtainen pelaamisesi, mitä ajatuksia siitä? No, menee aika lailla käsi kädessä ton kanssa, mitä joukko taistelee edessä, niin veskarinkin on todella paljon helpompi siellä auttaa sitten taas joukkoja omalta osalta. Viime peleissä loistavia torjuntoja, mutta myös pari, voidaanko sanoa, vähän kyseenalaista rangaistusta. Miten itse olet kokenut nämä tilanteet? No, siinä nyt tulee raapatessa roiskuu, sanotaan vaikka niin, että osa ihan ehkä itse aiheutettu ja osa sitten vähän ei niitä aiheutettu, mutta eipä niitä enää tekemättömäksi saa, niin ehkä ne toivottavasti ei enempää tule. Huomenna viimeinen ottelu ennen joulutaukoa ja Kuopion Kalpa saapuu tänne Isomäen jäähalliin. Minkälaisia ajatuksia tästä huomisesta pelistä? No siis tiukka peli. Meidän pitää jatkaa samalla lailla taistella ja repiä ja raastaa. Ja meidän pitää olla kärsivällisiä. Tiedetään, että Kalpa varmaan tykkää pitää kiekkoa, niin me ei voida lähteä hötkiin. Ja meidän pitää olla malttavaisia ja sitten kun paikka tulee, niin iskeä maalit. Kiitos. Kiitti.